Me käsittelemme tänään tässä raamattotunnissa ilmestyskirjaa, joka on Uuden testamentin ja ylipäätään koko raamatun viimeinen kirja. Ja, ja olemme tänään hyvin mielenkiintoisen kirjan äärellä. Ja tässä voitte seurata tosiaan opetusta myöskin tuon PowerPoint-esityksen kautta ja sillä tavoin on ehkä helpompi seuratakin sitä. Mutta aloitetaan ihan rukouksella. Kiitos, rakas taivaallinen isä, siitä, että saamme tänään olla sinun sanasi äärellä. Ja kiitos sinun sanastasi, Herra, jonka olet antanut meille ihmisille, Herra. Kiitos siitä, että saamme olla ammentamassa sinun sanasi rikkaudesta tänään, Herra, jokaiselle meille. Ja kiitos, että sinun sanasi on tänä päivänä elävä ja voimallinen ja tahtoo meitä siunata ja tehdä työtä meissä jokaisessa. Ja Herra, kiitos siitä, että, että tänään, Herra, siunaa tämä raamattu ja, ja, Herra, sen opetuksen, mikä sinun sanasi, Herra, kautta saamme tänään olla oppimassa Jeesuksen nimessä. Amen. No niin, niin kuin sanoin, niin tänään ollaan tosiaan ilmestyskirjan äärellä ja se on tosi jännittävä kirja ja, ja, ja semmoinen kirja, mikä on herättänyt paljon tulkintoja ja ja ihmiset on sitä lukenut ja miettinyt jokainen vähän, että mitä tästä pitäisi ajatella. Ja, ja näin, niin se on tosi, tosi mielenkiintoinen. Se on oikeastaan niin kuin Uuden testamentin ainoita kirjeitä, jotka vielä viittaa semmoisiin tapahtumiin, joita, joita me tänäkin päivänä vielä, vielä odotamme. Ja Johannes kuvaa nimenomaan Kristuksen paluuta edeltäviä tapahtumia, mitä tapahtuu. Silloin kun Jeesus tulee takaisin ja sitten myöskin, miten kaikki lopuksi tulee päättymään. Johanneksen ilmestyskirjaa on kuvattu raamatun kruunuksi. Siihen se kaikki toisaalta huipentuukin ja se kertoo, miten kaikki tulee lopulta päättymään. Ja uskovaisen kannalta kaikki tulee lopulta päättymään hyvin. Ja se myöskin osoittaa monin tavoin vanhan testamentin ja uuden testamentin välisen profetaalisen sanoman yhteyden. Eli vanha testamentti, mitä sinne on kirjoitettu, niin se paljastuu aivan kuin uudessa testamentissa. Ja siinä mielessä meidän on tosi tärkeää myöskin lukea ja tutkia vanhaa testamenttiä ja, ja sitä kautta muodostaa sellainen hyvä kokonaiskuva Jumalan sanasta. Ja... Tosiaan niin, niin tota, tämä Johanneksen ilmestyskirje on niin, muodollisesti kirjeen omainen, mutta, mutta tota, sisältö on kuitenkin tällainen mahtava kirja. Ja alun perin se on kirjoitettu vähän Aasian maakunnan seitsemälle seurakunnalle, mutta tänäkin päivänä me saamme siitä olla ammentamassa. Niin kuin sanoin, niin ilmestyskirja... Aikojen vuosien saatossa siitä on monenlaisia mielipiteitä ja tällaisia tulkintoja. Ja en halua tänään oikeastaan näiden erilaisten tulkintojen äärellä kovin kauaa viipyä, mutta, mutta tähän alkuun ihan otan muutaman tällaisen, niin kuin, mitä tutkijat ovat vuosien saatossa tästä ilmestyskirjasta, tällaisia tulkintalinjoja ja tapoja, niin ihan muutama tähän, tähän alkuun. Ensimmäisenä on tämmöinen kuin historiallinen tulkinta. Siinä lähdetään semmoisesta tulkinta että kaikki kirjan viittaukset, mitä siellä on, niin ihmisiä ja tapahtumiin olisi liittynyt vain ja ainoastaan ensimmäiseen vuosisataan. Ja kirja olisi tarkoitettu nimenomaan vain tuon ajan kristityille. Ja siinä on se vaikeus siinä tulkinnassa, että silloinhan se ei Siinä ei voida olettaa mitään olevan enää meille tai tässä välissä oleville vuosisadoille ja sikäli tämä on aika hankala tulkinta. No sitten kirkkohistoriallinen tulkinta on semmoinen tulkinta, että, että nämä profetiat sisältäisiin niin otteita kaikista tärkeistä kirkkohistorian tapahtumista aina lopun aikaan saakka. Ja jokainen tässä historian 2000, noin 2000 vuoden aikana sitten aivan kun siihen soveltaisi ilmestyskirjaa siihen oman vuosisadan ja oman tapahtuman vaiheisiin. Eli siinä olisi tämmöinen historiallinen ketju ja jatkumo. No tämäkään ei välttämättä ole paras mahdollinen tulkintatapa. No sitten on tämmöinen lopunajan tulkinta, jolloin jolloinka tämä ilmestyskirjan sanoma olisi vaan siihen oikeastaan viimeisen seitsemän vuoden ajanjaksoon ja juuri siihen Kristuksen paluuseen ja vaivan ajan ja suuren vaivan ajan siihen sanomaan, että se ei niin kuin, tavallaan niin kuin nyt tähän meidän aikaan tai edeltävään aikaan olisi millään tavalla soveltuvaa, mutta tämäkään ei varmaan ole, ole mikään ihan paras tulkintatapa. Tai sitten, että se olisi kaikki mitä ilmestyskirjassa sanotaan. Ilmestyskirjassahan on paljon tällaisia kuvia ja symboleja, että se olisi vain tällainen vertauskuvainnollinen kirja, jossa nähtäisiin niin vain runollisena esityksenä tai kuvauksena ihmisen sisäisestä elämysmaailmasta ja, ja, ja tällä tavalla, että ne ei olisi tosi tapahtumia. Mutta tämäkään ei varmasti ole, ole paras mahdollinen tulkintatapa. Ehkä me näistä kaikista voidaan jotakin oppia, mutta uskon, että kirjalla on niin sanoma jokaisen sukupolven kristityille. Niin myöskin meille, tämän ajan uskoville, jotka nyt tässä ajassa eletään. Ja tietysti täydellisesti nämä kirjan näyt ja profetiat toteutuu vasta Kristuksen paluusta ja silloin me nähdään niin lopullisesti, miten kaikki on. Mutta Uskon, että Jumala haluaa rohkaista meitä uskomaan, että Jumala toimii meidänkin ajan tapahtumista ja tällä ilmestyskirjalla on sanoma tänäkin päivänä, mistä me voidaan oppia ja, ja mitenkä lähestyä oikein näitä asioita. No niin, tässä ihan lyhykäisyydessään, että minkälaisia eri tulkintatapoja ja linjoja vuosien varrella on ollut ilmestyskirjasta. Mutta tänään halutaan kaikki varmasti yhdessä oikein pureutua tähän kirjaan. Ja todella tämä ei yksi raamattotunti ole mikään täydellisesti kattava esitys tästä kirjasta ja sen eri tulkinnoista, vaan on tarkoituksena antaa tällainen kokonaiskuva myöskin ja ja sellainen, mitä me voimme sitten siinä, siinä tuota noin niin, kun raamattua tutkimme, niin vähän tietää taustatietoja, miten kaikki on syntynyt ja, ja, ja näistä. Ja sitten on tosi tärkeää tosiaan, että jokainen myöskin kotona tutkii ja lukee itse ja, ja näin. Mutta mennään tähän itse kirjaan. Ilmestyskirjan kirjoittajahan mainitaan siellä ihan kirjeen alussa, että Johannes on tämän ilmestyskirjan kirjoittaja. Ja on niin päästy siitä ihan lähes yksimielisyyteen, että tämä Johannes, mitä tässä tarkoitetaan ilmestyskirjan kirjoittaja, on juuri se Herran rakas opetuslapsi Johannes, Sepedeuksen poika, joka kirjoitti Johanneksen evankeliumin ja Johanneksen kirjeet myöskin raamatussa. Ja Hän oli tosiaan vanhana miehenä, karkoitettuna uskon tähden. Domitianuksen vainojen aikaan karkoitettuna tällaiselle Patmos-nimiselle Patmos saarelle, joka on tällainen pieni ja karukallio saari Ekeian meressä, vähän Aasian länsirannikon edustalla, nykyisellä nimellään Patina. Tällaiselle pienelle saarelle Johannes oli karkoitettuna uskon tähden ja siellä Johannes sai Jeesukselta valtavan ilmestyksen ja sanoman, jonka hän on meille tallentanut Jumalan sanaa raamattuun. Ja elettiin tosiaan noin vuotta 1996. Johannes hän oli luultavasti ainoa näistä Jeesuksen opetuslapsista, joka ei kokenut marttyyri kuolemaa, vaan kenties juuri tätä ilmestyskirjaa varten hän oli jäänyt henkiin ja, ja hän näki siellä sitten, että miten nämä, nämä tapahtumat sitten vuosisatojen ja tänä päivänä ymmärrämme vuosi vuosituhansien mä, mä, pä, päähän, että kuinka kaikki tulee menemään ja, ja tapahtumaan. Ja tosiaan niin alun perin tämä oli kirjoitettu seitsemälle eri seurakunnille siellä nykyisen Turkin alueella, jotka myöskin kokivat ankaria vainoja. Muistamme, että oli, oli keisari Nero vainot, siellä 60-luvulla ja sitten tällainen Domitianus, joka myöskin vainosi 90-luvulla kristittyjä. Ja nyt on kysymys tässä ilmestyskirjan tapahtumista näistä jälkimmäisestä tämän toisen keisarin Domitianuksen aikaisista vainoista. <coughs> niin kuin sanoin tuossa ihan aluksi, että, että kun me luetaan Uuden testamentin kirjeitä ja myöskin ilmestyskirjaa, niin Vanha ja uusi testamentti nivoutuu ihmeellisellä tavalla toisiinsa ja me ymmärretään Jumalan sanan kokonaisilmoitus parhaalla mahdollisella tavalla silloin, kun me tunnetaan koko Jumalan sanan ilmoitus. Ilmestyskirjakin, vaikka kaikki ei sitä niin kuin ole ehkä tulleet ajatelleeksi, niin ilmestyskirja ankkuroituu hyvin voimakkaasti jo Vanhan testamentin kirjoihin ja, ja, ja kirjoittajiin. Ja voi sanoa näin, että jos ei tunne vanhaa testamenttia, niin on vaikea ymmärtää myöskään esimerkiksi juuri ilmestyskirjaa. Ja se on sidoksissa monin tavoin siis vanhaan testamenttiin. Ja siinä on paljon tällaista vanhan testamentin profeettojen kuvakieltä. Erityisesti mielenkiintoinen kirja tässä ilmestyskirjan tulkinnassa on Danielin kirja. Danielhan sanoi, että ymmärrys lisääntyy ja ja tuota, no niin ne vuosiviikot, muun muassa mitä Danielin kirjassa puhutaan, niin, niin siitähän nimenomaan, kun me tutkimme sitä ja, ja niiden lukemia, niin näemme, että sitä yksi vuosiviikko vielä puuttuu. Ja, ja ilmestyskirjaa vain siinä tulee täydentäen tätä Jumalan sanan kokonaisilmoitusta. Eli Danielin kirja on hyvin merkittävässä osassa myöskin tätä, kun me ilmestyskirjaa tutkimme ja on hyvä tietää sitä. Ja myöskin Sakarian kirjan näkyihin on monia viittauksia ja Jesajaan. Ja myöskin Hesekielin kirjasta olen muutaman kohdan ottanut tähän, tähän näin, kuinka me nähdään siellä, että, että Hesekiel jo näkee kuvattuna tämän maailmankaupungin tuhon, joka on Hesekiel 27 ja sama kuvaus tulee ilmestyskirja 17. Pakanakansojen valtakuntien tuhoutuminen on myöskin Hesekielin kirjan 28-35 luvuissa ja tulee ilmestyskirjassa jälleen esille. Kansojen tuomio ja uuden Jerusaleminkin laskeutuminen alas taivaasta on kuvattuna jo tuolla vanhan testamentin puolella. Ja ajatelkaa, siellä... Vanhan testamentin puolella on kaiken kaikkiaan 507 jo viittausta sieltä ja, ja tota, no niin, mitä, mitä me nähdään tässä, vaikka suoria lainauksia ilmestyskirjassa ei ole, mutta me nähdään jo näistäkin lukemista, kuinka tärkeää meidän on tutkia ja tietää, mitä Jumalan sanassa on jo siellä Vanhan testamentin puolella, jotta me ymmärretään oikein tulkita meidän elämässämme ilmestyskirjaa. Ja sitten vielä muutama tällainen tuota, no niin Lisä argumentti vielä ja mielenkiintoinen kohta siitä, että ensimmäinen Mooseksen kirjan ensimmäinen luku on raamatun ensimmäinen luku ja ilmestyskirjassa taas sitten on raamatun viimeinen kirja, niin kuinka näilläkin on valtava hienot yhtäläisyydet. Muistamme, että ensimmäisen Mooseksen kirjan siellä ensimmäisessä luvussa kuvattiin maailman luominen. Ilmestyskirja taas kuvaa, kuinka maailma, kerran tämä maailma, missä me nyt elämme, kuinka se kerran katoaa. Ja Jumala luo uudet taivat ja uuden maan. Eli tulee tässäkin alku ja loppu, ja Jumala tekee sen kaiken. Ensimmäisen Mooseksen kirjassa kuvataan sekin, kuinka käärme hyökkäsi ihmiskunnan ensimmäisen ihmisparin kimppuun ja sai ihmisen lankeamaan syntiin mutta ilmestyskirjassa kuvataan sitten sielun vihollisen tappio, hänen viimeinen häviönsä, kun hän on, hän on saanut Jumalalta tämän ajan Jeesuksella on edelleenkin kaikki valta taivaassa ja maan päällä, mutta ilmestyskirjassa kuvataan se, kuinka vihollinen tullaan aikanaan lopullisesti tuhoamaan. Ja ihan tähän väliin sanon, kun tässä on niin hengästyttävän paljon tietoa, niin, niin kun uskova lukee tätä ilmestyskirjaa, niin minun mielestä tämä ilmestyskirja, kun sitä lukee, niin on tosi semmoinen, niin, kuin, tota, no, niin uskova, vaikka hän joutuu elämänsä aikana moniin ahdistuksiin ja moniin vainoihin, niin kuitenkin aina Jeesus, on mukana kaikessa ja uskova lopulta käy hyvin. Että siinä mielessä, ystävä, voit niin kuin ihan rohkeasti lukea ja lähestyä ilmestyskirjaa tietäen, että Jeesuksen kanssa kaikki päättyy hyvin, vaikka tässä ajallisessa elämässä koetaankin ahdistusta ja vainoa. Ja Jeesuskin sanoi, että monen ahdistuksen kautta meidän on meneminen Jumalan valtakuntaan. Mutta minulle tämä ilmestyskirja on tämmöinen niin kuin, oikeastaan sellainen niin kuin rohkaisun ja lohdutuksen kirja. Ja varmasti myöskin sinulle. No niin, mennään vielä pikkusen takaisin tähän, tähän ensimmäiseen ja viimeisen kirjan väliseen yhteyteen. Niin siellä kuvataan, että raamatun alussa, kuinka aurinko valasi päivää, ilmestyskirjassa aurinkoa ei enää tarvita, koska Kristus on lopulta kaiken valo. Pimeyttä kutsuttiin yöksi, ilmestyskirjassa ei ole enää yötä, koska Kristus on koko ajan valo, ei ole tätä erottavaa tekijää. Ja meri. Vettä kuvattiin mereksi, ilmestyskirjassa ei ole enää merta. Ja sitten mikä on toisaalta kaikkein ihanaa ja lohduttavaa, tiedämme kuinka synti lankemuksen jälkeen tuli kärsimys ja suru ihmiskunnan elämään, niin ilmestyskirjassa kuvataan sitä kuinka suru ja kyyneleet otetaan pois. Että siinäkin mielessä tämä on niin kuin ihana lohdutus. Ensimmäisen Mooseksen kirjassa kuvataan ensimmäisen ihmisparin Aadami ja Eevan avioliitto yhteen meneminen. Ilmestyskirjassa kuvataan sitä, kuinka vietetään Karitsan ja seurakunnan häitä ja heidän yhteen menemistänsä. Eli me ollaan seurakunta täällä alhaalla maan päällä ja pääsemme sitten aikanaan Karitsan häihin ja tämä on ihana ja ihmeellinen asia. Ja sitten täällä yksi Mooses kuvataan, kuinka ihmiset rakensi Babylonin, mutta ilmestyskirjassa nähdään se, kuinka Jumala kerran eräänä päivänä me pääsemme muuttamaan uuteen Jerusalemiin, Jumalan kaupunkiin, jonka hän sitten siellä saadaan täydellisenä ja ihana, ihanana kaikki, koska Jumala on luonut ja ihminen ei enää pääse mitään sotkemaan eikä vihollinen kiusaamaan. Et siinä mielessä tämä, mutta ihan alkuun tämä kuinka tärkeä, että kun me tutkimme ilmestyskirjaa, niin on myöskin tutkia sitä niin kuin vanhan ja uuden testamentin välistä yhteyttä. No niin, <coughs> ilmestyskirjassahan on kaiken kaikkiaan 22 lukua. Otan pikkusen vettä tähän väliin. Anteeksi, nyt juo vettä. Eräässä uutislähetyksessä oli näin. Niin tuota, näissä ensimmäisessä kolmessa luvussa ilmestyskirjassa kuvataan sitä, että mikä hetki nyt on. Seurakunta on siinä on sanoma seitsemälle seurakunnalle. Seurakunta on silloin vielä alhaalla maan päällä. Ja Herralla Jeesuksella Kristuksella on itsellään asiaa seurakunnalle. Niin kuin hänellä on tänäkin päivänä asiaa. Hän tutkii, hän on kiinnostunut seurakuntien elämästä että se vaeltaa hänen sanansa opetuksen mukaisesti ja, ja seuraa niitä. Siinä on sanomia, on nuhteita, on rohkaisua, kaikenlaista tällaista, mitä Herra edelleenkin samalla tavoin tekee ja vaikuttaa seurakuntien elämässä. Mutta tämä ensimmäinen 1-3 luku muodostaa tällaisen historiallisen ja kehottavan osan, ja siinä on tämmöinen alku ja johdanto näkyy ja sitten nämä seitsemän lähetyskirjettä seurakunti jota hetken päästä sitten lyhykäisesti katsomme läpi. Ja sitten nämä luvut 4-19 muodostaa yhden ison kokonaisuuden. Ja, ja tuota no, niin tosiaan kun tässä neljännen luvun alussa sanotaan näin, että nouse ylös tänne, niin minä näytän sinulle, mitä tämän jälkeen on tapahtuva. Että tässä on varmasti se kuvaus kun seurakunta on jo otettu ylös herra luokse ja mitä sen jälkeen on tapahtuva kun seurakunta on siellä Karitsan hääaterialla mitä mitä silloin täällä maan päällä tapahtuu ja siinä se muodostaa oikeastaan semmoisen isoimman ja keskeisimmän osan tästä tätä ö, ilmestyskirjasta ja sitten nämä loppuluvut 20-22 kuvataan tuhatvuotista valtakuntaa, tuomiota ja iankaikkisuutta, kuinka sitten perkele ja hänen enkelinsä saavat iankaikkisen tuomion ja, ja tuota no niin, kuinka sitten kaikki lopulta päättyy. Että, tämä on ihana asia, kun me saadaan tietää. Monesti kun lukee jotain hyvää kirjaa, niin välillä tulee luettua se lopputeksti sieltä tai se, se, niin kuin se kansilehti sieltä lopusta, että miten kaikki päättyy. niin, niin tuota, Uskova lopulta käy hyvin, vaikka vielä tosiaan tässä ajassa on monta taistelua edessä kaikilla, mutta lopulta kaikki menee hyvin ja päättyy hyvin. No niin, nyt me käymme sitten lävitse vähän näitä, näitä kolmea, tosiaan, että kun nämä ilmestyskirja voidaan jakaa näihin kolmeen tämmöiseen pääteemaan ja, ja näin, niin tuota, <coughs> ensimmäinen tärkeä asia oli tämä sanoma seitsemälle seurakunnille seurakunnalle, jotka tosiaan sijaitsivat täällä nykyisen Turkin alueella. Ja, seurakunnat kohtas samankaltaisia haasteita, joita tänäkin päivänä seurakunnat ympäri maailmaa kohtaavat. Oikeastaan on samoja ongelmia, ehkä samoja kehujakin ja nuhtelua ja rohkaisua myöskin haasteita. Mitä, mitä on, niin, niin tässä varmasti voi niin kuin seurakunnat, kun peilaa omaa tilannetta, niin voi varmasti monelta kohden niin kuin samaistua tähän. Näissä seurakunnissa herra antoi tosiaan näille, näille tuota, seurakunnille, ensinnä kun hän ilmestyy, niin hän arvioi seurakunnan hengellistä tilaa. Ja Todella Jeesus on tänäkin päivänä kiinnostunut, mitä seurakunnissa tapahtuu. Meidän seurakunnissa, mitä Porissa, mitä Suomessa, ympäri maailmaa, mitä seurakunnissa tapahtuu. Sitten hän esittää positiivisia ja hyviä asioita, niin kuin esimerkiksi tätä Efesoa, joka on tässä ensimmäisenä. Sanottiin yhdeksän hyvää asiaa. Mutta sitten sanottiin myöskin, että mikä sillä on Herralla tuota moitteen ja Nekin on tärkeää ottaa. Että mitä Herralla on niin kuin moitittavaa ja parannus on aina Raamatussa hyvä asia. Että mitä me voidaan tehdä paremmin, mitä jättää pois, mikä ei miellytä Jumalaa, mikä ei tuota kunniaa hänelle, niin sellaiset asiat tuleekin riisua pois seurakunnan elämästä. Ja Efeson kohdalla esimerkkinä tästä yhdestä seurakunnasta oli se, että se oli hyljännyt ensimmäisen rakkautensa. Siitähän totisesti tulee tehdä parannusta. Ja, ja tosiaan niin. Oikeastaan kaikki seurakunnat sai kiitosta ja moitetta. Ainoastaan kaksi seurakuntaa, Smyrna ja Philadelphia, ei saanut moitteita ollenkaan. Toinen eli vainojen keskellä uskollisena Jeesukselle ja toisessa oli tämmöinen syvä niin kuin veljesrakkaus ja, ja tämmöinen rakkaudellinen seurakunta. Niin tuota, ne ei saanut, saanut, näitä, näitä moitteita ollenkaan Herralta. Mutta, mutta tosiaan niin tässä on samanlaisia Tämmöisiä ongelmia ja haasteita, mitä tänäkin päivänä. Jotkut oli tullut niin rikkaaksi, että ne ajatteli, niin ne oli se rikkaus ja semmoinen maallinen ajallinen hyvinvointi oli syrjäyttänyt Jeesuksen. Ja ne ajatteli, että se, että ulkoisesti on kaikki prameeta ja kunnossa, niin, niin kaikki on hyvin. Mutta Jeesukselle on tärkeintä niin se, että on rakkaus häneen. Niin kuin me aviomiehet voidaan joskus niin kuin niin kuin tuota sanoa vaimolle, että kun minä olen vienyt roskat ulos ja siivonnut ja laittanut ruokaa ja hoitanut lapsia, niin sitten saattaa kuulla, että niin, no milloinkas sinä olet minun kanssani ollut. Ja sitten huomaa sitä, että rakkaus on kuitenkin se kaikkein keskeisin asia. Ei se niinkään, vaikka sekin on tärkeää, mitä tekee, mutta kuitenkin se, että on se rakkaus myöskin mukana. Niin tuota, näillä joillakin oli sitten rikkaudet tullut Herran edelle. Sitten oli tämä, mikä on täällä maan päällä aina syntiin tähden vaarana seurakunnassa moraalittomuus, vääränlaiset suhteet, avioliiton ulkopuoliset suhteet ja, kaikenlainen moraalittomuus on aina, aina, vaarana. Ne eivät ole niitä, mitä, mitä ovat Jumalan sanaa mukaista ja niistä tulee tehdä myöskin parannusta. Sitten oli jopa otettu vaikutteita muista uskonnoista, tämmöinen uskontojen synkretismi, mikä tänäkin päivänä on, on tuota vaarana. Otetaan vähän sieltä ja on tämmöistä kaikenlaista henkisyyttä ja, ja, ja otetaan vaikutteita. Että se, kun otetaan vähän vaikutteita jokaisesta, niin sitten tulee tämmöinen hyvä uskontojen koktaili. Mutta niin kuin me tiedämme, Jeesus. On tie totuus ja elämä. Alkuseurakunnan elämä rakentui yhden tunnustuksen varaan, Jeesus on herra ja ja muista uskonnoista ei vaikutteita ö, oteta. Ja, ja tuota, noin niin. Mutta kuitenkin sitten toiset seurakunnat pysyivät uskollisena Jeesukselle. Ne joutuivat kärsimään ahdistusta, vainoa, mutta kuitenkin Jeesus oli heidän kanssaan niissä tilanteissa. ja ajattele, ajattele se, että että tuota se, mitä Jeesus odottaa meiltä, on se, että me pysytään uskollisena hänelle. Sitä tässä ennen muuta palvelijoilta, sitä tässä ennen muuta seurakunnaltakin vaaditaan, että me pysytään uskollisena. Ehyellä sydämellä palvellaan Herraa. Se on Jumalan mielenmukainen asia. Ja, ja kaikille näille, jotka tekivät parannusta, ottivat nuhteet vastaan, kehoitukset, rohkaisut, niin sanottiin, että joka voittaa, niin sille annettiin sitten erilaisia palkintoja. Ja toisaalta niin on hyvä asia, että meillä tulee näitä erilaisia koetuksia. Nimittäin koetukset laittaa seurakunnan ja meidät uskovat yksilönäkin valitsemaan kompromissien ja uskollisuuden väliltä. Että helppona aikana ei aina ole helppoa olla uskossa. Toisaalta vaikeana aikana on helpompi valita, ketä seuraa. Että siinäkin mielessä vainoillakin on toisaalta hyvä niin vaikutus seurakunnan elämään, että se laittaa niin kuin valitsemaan se, että kenen puolella seistä. Ja tosiaan Jeesus kutsuu seurakuntia uskollisuuteen hänelle välttämään mukautumisen ajan henkeen ja, ja jokaiselle voittajalle on luvassa palkinto, jotka sitten on tässä viimeisessä näyssä kerrottuna. Mutta tällaisia tärkeitä Seikkoja Jeesus halusi seurakunna, seurakunnalle muistuttaa, ja nämä ovat edelleenkin ajankohtaisia myöskin meille täällä, täällä näin. Sitten tämmöinen tärkeä asia, mistä Raamattu puhuu jo ennenkin ilmestyskirjaa kolmessakin kohdassa aina tämmöinen kuin ylöstempaus. En tiedä, oletko kuullut tällaisesta asiasta, että tulee tällainen tilanne, jossa Herra tulee hakemaan hänen omansa pois. Ainakin kolmessa eri raamatun kohdassa mainitaan se jo ennen ilmestyskirjaa. Ja tuota, otan tästä nyt vaikka lainauksen ihan kahdesta raamatun kohdasta. Korintolaiskirjeessä sanotaan ensimmäisen korintolaiskirjeen 15, 51 ja 2, että hän ilmoittaa salaisuuden, että kaikki ei nuku kuolemaan mutta kaikki me muutumme silmän räpäyksessä yhtäkkiä viimeisen pasuunan soidessa, sillä pasuuna soi ja kuolleet nousevat katoamattomina ja me muutumme. Ja sitten sanotaan tässä tämä järjestyksestä ensimmäisen tessalonikalaiskirjeen neljä ja 13 jakesta eteenpäin. Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin, sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin, ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. No tästä on tietenkin erilaisia tulkintoja, että tapahtuuko ylöstempaus ennen tätä seitsemän vuoden ajanjaksoa, mistä Raamattu kuvaa sen puolivälissä vai sen jälkeen. Tähän minä olen vastannut aina, että olkaamme aina valmiit, milloin Jeesus tulee takaisin. Se on kaikkein paras vaihtoehto, se, että, että elämme, puhdas sydämisenä. Ja niin kuin alkuseurakunnalla oli se rukous, että Maranata, tulee pian Herra Jeesus. Jeesus tietää, koska hän tulee takaisin, koska hän tulee hakemaan seurakuntaa. Ja tosiaan, niin meidän jokaisen niin kuin, tärkein tehtävä on se, mitä Raamattukin sanoo, että että seurakunta, joka valmistautuu häntä kohtaamaan, että sillä olisi öljyä lampussa ja se olisi sellainen morsia, joka valvoo omaa tilansa ja on aina valmiina, koska Herra sitten tuleekin takaisin ja tulee tämä ylöstempaus. Niin sen, sen tähden näin, niin niin tuota, paras neuvo on olla aina valmiina, koska sitten loppujen lopuksi me näemme sitten, sitten kun Herra tulee, että milloinka se on. Mutta tällaista erilaista kolmea tulkintaa, mutta itse tässä <coughs> raamatun tunnissa on tämän raamatun jaottelun perusteella nyt lähtenyt siitä, että tämä Herran tulemus on, Herrat tulee hakemaan seurakuntansa ennen sitten tätä, tätä seitsemän vuoden ja kun Raamatussa on, että ne häätkin on seitsemän vuotta, niin seurakunta on silloin sitten Herran tykönä. Mutta jos se ei sitten ole niin, niin kuitenkin, niin kuin Israelin kansaakin siellä, kun oli nämä Egyptistä lähdön tilanteet, niin sitä varjeltiin siellä Goosenin maakunnassa. Vaikka tuli näitä vitsauksia, tuli erilaisia asioita, niin, niin kuitenkin Herra varjeli sitten nämä ja ja tuota, Herra tämänkin asia yksin tietää, mutta meille on tärkeintä se, että, että, me olemme valmiita silloin, kun hän tulee takaisin. Mitä sen jälkeen sitten tapahtuu, niin kuvataan tässä, eli sen jälkeen, kun Herra on tullut tämän seurakuntansa hakemaan täältä alhaalta maan päältä. No luultavasti ainakin tulee valtava herätys, kun, kun tästä Jeesuksen tulemuksesta on puhuttu paljon ja ja tuotano, niin, äh, sitten varmasti tulee tätä herätystä, katumusta ja parannusta ja, ja tosiaan tässäkin seitsemän vuoden aikana on mahdollisuus Raamatun mukaan pelastua, mutta, mutta, mutta suuren ahdistuksen ja vainon kautta myöskin sitten tapahtuu tämä, tämä näin. Mutta tosiaan niin sitten näissä 4-19 luku niin nämä kerrotut tapahtuvat, sijoittuvat, niin kuin Danielin kirjankin mukaan muistamme sen, kuinka tärkeää tämä on uutta ja vanhaa testamenttia yhdistää ja muodostaa sillä tavalla tämä kokonaiskuva. Ja Danielin kirjassa puhutaan sitten yhdestä vuosiviikosta seitsemän vuoden, eli yhden vuosiviikon ajan jaksosta. Ja tämä vuosiviikko jakaantuu aivan kuin kahtia, kahteen kolme ja puolen vuoden ajan jaksoon, vuosiviikon osaan jossa alkuosassa on tämä kahden todistajan toimintakausi ja sitten antikristuksen aivan kuin toiminta alkaa jo siinä alussa, mutta se koko ajan menee aivan kuin väkevämpään suuntaan ja, ja tuotano, niin, <coughs> sen tähden on tärkeää olla hereillä näissä. Mutta haluan ottaa ihan pienen tässä, koska tämä on kuitenkin näin keskeinen asia. Ja luvut 4-19 kuvataan tästä, niin, tuota, niin, niin haluan, haluan siitä vähän sitten, että mitä silloin tapahtuu, niin, niin puhua enemmän. Mutta vielä näistä nimikkeistä sen verran, että tämä koko seitsemän vuoden ajanjakso on siis tällainen ahdistuksen päivä, Herran päivä. Ja sitten viimeiset kolme ja puoli vuotta, niin raamattu käyttää tällaista nimitystä kuin suuren vaivan aika, jolloin antekristuksen niin herran antamissa puitteissa, mutta kuitenkin tämä hallinta valta herran sallimana on sitten vielä voimakkaampaa. Ja se on todella vaikeaa aikaa ihmiskunnalle sitten tämä seitsemän vuoden ajanjakson jälkimmäinen kolme ja puoli vuotta. Mutta tosiaan niin nämä luvut 4-19 koostuu tällaisesta kolmesta suuresta näkyjen sarjasta. Tämä luku seitsemähän on, on tota ilmestyskirjassa erikoisesti paljon esillä. Seitsemän seurakunta oli siinä aluksi, seitsemän Kristuksen henkeä. Ja sitten näissä, näissä tuota no niin, aivan kuin vitsauksissa ja näissä mikä toisaalta sitten oli taas lohdutus meille uskoville, puhutaan seitsemästä sinetistä, seitsemästä pasuunasta ja seitsemänstä vihan maljasta. Mutta <coughs> mennään lyhykäisesti tähän alkuun, että mitä tuossa neljännen luvun alussa sitten tapahtuu, kun seurakunta mahdollisesti on sitten temmattu ylös Jeesuksen tykö. Siellähän kehoitettiin Johannesta täällä Patmoksen saarella suuren ilmestyksen päivänä nousemaan sinne ylös taivaallisiin. Hän näki, mitä siellä sitten tapahtui. Alkuun Johannes saa nähdä itsensä Jumalan istuvan taivaallisella valtaistuimella. Hänen ympärillään on siellä 24 vanhinta, onko ne sitten aivan kuin kun Israelissa oli 12 sukukuntaa ja sitten taas Uuden testamentin puolella 12. Apostolia, onko se sitten nämä yhdessä. En tiedä näistä nyt niin tarkasti, mutta joka tapauksessa, mistä tämä muodostuu 24. Vanhinta joka tapauksessa oli siellä, siellä niin Herran edessä, Jumalan valtaistuimen keskellä ja ympärillä näkyy neljä olentoa. Ja kaikki, siellä on valtava tällainen ylistys. Niin kuin taivaassa on paljon ylistystä ja joskus on leikkisesti sanonut, että maan päälläkin on hyvä jo ylistää, koska taivaassa kuitenkin on paljon ylistystä ja Herran kunnioitusta ja palvontaa. Ja tota, no niin. Mutta sen jälkeen tässä kuvataan ensinnä tätä seitsemää sinettiä. Ja sitä ihmetellään aluksi, että kuka olisi arvollinen avaamaan tämän seitsemällä sinetillä suljetun kirjakäärön. Ja löydettiin yksi virheetön, löydettiin yksi täydellinen. Ja se on tämä Jumalan karitsa Jeesus, joka oli arvollinen avaamaan nämä sinetit. Ja kaikki luodut puhkeavat ylistämään Jumalaa ja karitsaa. Vaikuttaa siltä, että nämä seitsemän sinettiä ja kuusi ensimmäistä pasuunaa kuuluu vuosiviikon tähän ensimmäisen kolmen ja puolen vuoden ajan jaksoon. Kun siis tämä karitsa avaa nämä neljä ensimmäistä sinettiä, siellä tulee neljä tällaista hevosta esiin. Valkoinen, punainen, musta ja hallava, ja niiden selässä on ratsastajat. No mitä tämä sitten raamatun mukaan tarkoittaa? Ja sitten vielä näiden, tosiaan kun näitä on seitsemän yhteensä. Kolme viimeistä hevosta ratsastajineen kuvaa sotaa, nälänhätää ja ruttoa, mutta se, että mikä tämä valkoinen hevosen selässä istuva, siitä on erilaisia käsityksiä muodostettu. Joidenkin mielestä se symboloi evankeliumin voitto kulkua maailmassa, mutta toiset näkee siinä kuvan antikristuksen Antikristu, voimasta ja, ja tuhosta. No ehkä tämä edellinen tuntuu todennäköisimmältä. Viides sinetti ennustaa vainoja Jumalan kansalle ja kuudes maailman tuomiota. Sitten tämä seitsemäs sinetti vielä ennen kuin palataan vielä takaisin, niin ei kuvaa, kuten ehkä odottaisi tätä maailman ajan äkillistä loppua, vaan siinä on niin kuin pitempi ajanjakso alkaa tämän jälkeen, jonka symboleina on nämä seitsemän pasuunaa. Nämä on ehkä tällä ei tule äkkiseltään vaikeita käsittää, mutta haluan ihan lyhykäisesti näistä kuvata. Mutta kuitenkin Johannekselle annetaan näiden keskellä lohdullinen näky. Siellä on enkeleitä, Jumalan enkeleitä. Ja hän kuulee kuitenkin sinetillä, siis Jumalan omalla sinetillä merkityn luvun määrän. Ja hän näkee ne suuresta ahdistuksesta taivaaseen pelastuneen joukon ylistävän Jumalaa. Eli niitä, jotka ovat sinetillä merkittyjä ja ovat pelastuneet tästä vaivan ajasta. Tämä seitsemännen sinetin avaamisen jälkeen tulee taivaassa hetken hiljaisuus ja Johannes näkee seitsemän Jumalan valtaistuimen edessä seisovaa enkeliä, joille annetaan nämä pasuunat, jotka ovat nämä pyhien rukoukset maan päällä ja ne saavat täyttymyksensä. Ja sitten seitsemäs pasuuna aloittaa ja sisältää seitsemän vihanmaljan kauden, joka kuuluu tähän, tähän tosiaan tämän seitsemän vuoden siihen jälkimmäiseen kolme ja puolen vuoden ajan jaksoon. Neljä ensimmäistä pasuunan puhallusta saa aikaan valtavia luonnonmullistuksia, jotka vaikeuttaa ihmisten elämää. Ja sitten on myöskin ihmisiin kohdistuvia vitsauksia siinä, kun nämä pasuunat. Mutta ennen tätä seitsemännen pasuunan soittoa vielä välivaihe. Johannes saa nähdä enkelin tulevan alas taivaastaan kädessään pieni kirjakäärä. Ja enkeli vanno hänen kauttansa, joka elää aina ja iankaikkisesti, eli Herran ä, itsensä kautta, että seitsemännen enkelin puhaltaessa pasuunaan Jumalan salaisuus, eli Kristuksen tulo, tulee täytäntöön. Mutta ennen sitä vielä Herra lähettää nämä todistajansa kaksi suurella voimalla varustettua profeettaa siellä, niin kuin siinä luultavasti siinä tämän ahdis suuren vaivan aikana sitten vielä. Ja ensimmäisen Kolme ja puolen vuoden aikana on sitten nämä 144 000 sinetillä merkittyä. No Tästäkin on, että kuka milloin kaikki vaikuttaa, niin varmaan sitten näitä kuuluisia tulkintoja, mutta, mutta joka tapauksessa, että vähän päästään, päästään perille. Mutta lopulta sitten nämä kaksi voimalla varustettua profeettaa, niin syvyydestä nouseva peto sitten surmaa ja he kokevat tällaisen marttyyrikuoleman. Ja sitten maapallon asukkaat iloitsevat ja riemuitsevat näiden profeettojen kuolemasta. Mutta käy ihme, nämä profeetat virkoavat eloon ja nousevat pilvessä taivaaseen. Eli tällainenkin ihme tapahtuu siinä. Ja suuri pelko valtaa ne, jotka tämän näkee, seuraa maanjäristys. Ja monet antavat kunnia Jumalalle ja tulee vielä tällainen ihmetys. Mutta sitten seitsemännen enkelin puhaltaessa pasuunaan taivaassa kuuluu ylistyslaulu siitä, että maailman kuninkous on tullut Herralle ja hänen voidellulle, voidellulle. Niin kuin sanoin alussa, että lopulta kaikki tässä päättyy ihanalla tavalla. Tosiaan nämä enkelit valmistavat ihmisiä tulevia tuomioita varten. Ensimmäinen kehoittaa ihmisiä pelkäämään Jumalaa, Toinen ilmoittaa Babylonin kukistuneen, kolmas varoittaa paatumuksen seurauksista. Ja sitten tulee kuva Jumalan tuomiosta. Uskovat korjataan niin kuin kypsä vilja Jumalan valtakunta ja jumalattomat poljetaan Jumalan vihan suuressa viinikuurnassa. Taivas on siis valmistettu Jumalaa, Jumalaa pelkääväisille Jeesuksen uskoville ihmisille, ja Herra tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuvat ja tulevat tuntemaan Jumalan. Jumala ei halua ketään niin kuin määrätä vihaan, vaan vaan niin kuin kadotus on alun perin perkeleille ja hänen enkeleilleen tehty paikka. Ja Herra haluaa, että kaikki ihmiset pääsevät Jeesuksen, Kristuksen sovitustyön kautta Jumalan taivaaseen. Ja... Sitten tämä kaikki päättyy siihen, kuinka Johannes näkee seitsemän enkelin tulevan taivaallisesta temppelistä ja ne toteuttavat nämä seitsemän viimeistä vitsausta Jumalan vihan maljat tänne alhaalle maan päälle. Ja tosiaan niin tota, maailmalle kansakunnille nämä kolme ja puoli viimeistä vuotta tulevat olemaan herralta rangaistuksen aikaa, ja nämä kolme ja puoli vuotta uskoville sitten, tässä on näköjään tämä kuva menee vähän liian alas, mutta, mutta se on kuitenkin tätä tämmöistä vainojen aikaa ja koetuksen aikaa. Sitten mennään vähän eteenpäin tässä. Emme käy nyt niin yksikkökohtaisesti näitä näitä lävitse tässä, vaan sitten menemme tähän, tähän loppuosioon lukuihin 20-22. Huomaamme tosiaan, että tuo keskimmäinen osio oli kaikkein pisin ja ehkä tällainen eniten tilaa saanut. Mutta sitten kuvataan tätä loppua ja ihanaa, kuinka Herra tulee tänne alas maailmaan ja mitä siinä tapahtuu. Tulee kuvaus Herran tulemuksesta, kun sieltä Herra tulee ja hänen joukkonsa, eli, eli hääaterialla Jumalan karitsa Jeesuksen kanssa ollut, niin, niin tätä kuva Jeesuksen tulemuksesta kuvataan näin. Valkoisen hevosen selässä istuu ratsastaja, jota seuraavat taivaan sotajoukot valkoisella hevosella ratsastain. Antikristus ja hänen armeijansa kukistetaan, saatana sidotaan ja sitten alkaa tuhatvuotinen valtakunta. Tämän tuhannen vuoden jälkeen saatana päästetään vielä vankeudesta ja se ryhtyy maan neljältä kulmalta kokoamien joukkojen avulla piirittämään pyhien leiriä, siis Kristuksen seurakuntaa ja rakastettua kaupunkia Jerusalemia. Mutta tuli lankea taivaasta ja kuluttaa Jumalan kansan viholliset. Perkele heitetään tulijärveen ja sitten on maailman lopullinen tuomio että näin tämä, tämä, päättyy. Ja sen jälkeen Johannes näkee uuden taivaan ja uuden maan. Jerusalem laskeutuu taivaasta ja Jumala itse asuu kansansa keskellä. Jumala valtaistuimme julistetaan, että vanha on kadonnut ja kaikki tulee uudeksi. Ja näin mahtavalla tavalla uskova näkökulmasta tämä kaikki päättyy. Ja sitten tämä, tämä tuota, niin, päättyy ilmestyskirja siihen, että aamen tulee pian Herra Jeesus ja siunauksen toivotus kaikille lukijoille. Mutta mennään vielä tähän ilmestyskirjan, koko ilmestyskirjan päähenkilöön. On merkille pantavaa se, että, että ilmestyskirjassa Jeesus, Jeesuksesta, joka on siis keskeisin ja keskeinen henkilö, joka antaa Johannekselle nämä näyt ja ilmestykset, häntä kuvataan Jumalan karitsana. Joten kun ajatellaan ja luetaan ilmestyskirjaa, niin, niin sehän on toisaalta aika sotainen kirja ja, ja tulee paljon tätä taistelua tällaista, niin voisi kuvitella äkkiä, että Jeesus ilmestyy siellä tällaisella niin kuin voi, niin kuin jotenkin pontisena ja, ja näin, mutta Juudan leijona nimitystä käytetään Jeesuksesta tuossa ilmestyskirjassa vaan kerran, mutta hänet kuvataan Jumalan karitsana yli 30 kertaa. Ja näinhän Jumalan valtakunnan periaate toimii, että Jeesuskin ristiin naulittiin, kun hän oli heikko, mutta hän elää Jumalan voimasta tänä päivänä. Ja meitäkin saatetaan pitää niin kuin Kristusta teuraslampaina ja me koetaan tämmöistä ahdistusta, mutta juuri heikkona me olemme voimakkaita. ja Jumala on tämän linjan valinnut, että se ei tule tällaisella Jumalan valtakunta tule tämmöisellä mahtipontisella tavalla aina, vaan se tulee myöskin tämmöisen niin kuin heikkouden kautta. Ja niin kuin tässä kuvataan niin kuin Jumalan karitsa äh, ilmestyskirjassakin 30 kertaa ylittekin. Ja sanotaan, että voit! meille. Pääsy Jumalan valtakuntaan tulee karitsan veren kautta. Jeesuksen veren kautta. Ja, ja karitsa on ristin kuolemassaan. Siis tämähän on tämä Jumalan karitsa tuttu meille. Jesaja 53 on jo kuvaus Jumalan karitsasta. Johannes näkee, kun hän näkee Jeesuksen silloin Johanneksen evankeliumissa, hän sanoo, että katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Ja Karitsa on ristin kuolemassaan päästänyt uskovat synneistä verellään ja ostanut heidät Jumalalle. Ja sanotaan, että autuaita ne, jotka ovat kutsutut Karitsan hääaterialle. Näiden ihmisten, jotka kerran pääsevät Karitsan hääaterialle, taivaaseen Jeesuksen tykö, heidän tuntomerkkinään on se, että he ovat pesseet vaatteensa ja valkaiseet ne Karitsan veressä. Tänäkin päivänä on vielä armotalouskausi meneillään. Tänään on vielä armon aika. Ja jos me ollaan syntiä tehty tai meillä on syntiä tunnulla, niin me saadaan tulla Jeesuksen tykö. Pyytää syntejä anteeksi ja pyytää sitä, että Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Ja silloin me saadaan puhtaat, valkeat, niin tämmöistä matkapölyä, niin kuin Jeesus viimeisellä ateriallankin pesi opetuslasten jalat, niin kuin se on kuva sitä, että tällaista matkapölyä saattaa tulla. Mutta tärkeää se, että me tehdään parannusta ja annetaan Jeesuksen puhdistaa meitä päivittää verellään ja silloin me ollaan, ollaan aina valmiita, kun hän tulee takaisin. Ja se on tärkeää, että meidän nimi on siellä Karitsan elämän kirjassa, josta ilmestyskirja puhuu. Päästään laulamaan Karitsan laulua. Ja mikä ihana lupaus meille uskoville, jotka täällä monessa ahdistuksessa ovat ja vainonkin keskellä monet uskovat ja seurakunnat ovat tällä hetkellä maailmassa, niin hän pyyhkii silmistään joka ainoan kyyneleen raamatun mukaan. Sitten vielä ihania asioita tässä. Hengellisessä laulussa lauletaan, että luottamuksen Jeesukseen voit asettaa. Ja, ja tosiaan niin, mä oon miettinyt sitä, että monesti me uskovat täällä alhaalla maan päällä, valitetaan semmoisista ahdistuksista uskon tähden ja, ja tilanteista, mitä meillä täällä on, valitetaan ehkä näistä asioista, mutta kuitenkin Paavali, totuudenmukaisesti ja rehellisesti sanoo, että tämä hetkellinen ja vähäinen ahdinko tuottaa meille määräämättömän suuren ikuisen kirkkauden. Että Toisaalta meillä on niin tärkeää meillä uskovina se, että mihinkä meidän katseemme on luotu. Me monesti liian paljon kiinnitetään katsetta näihin näkyviin, ajallisiin asioihin. Ja totta kai ne on todellisuutta, ahdistukset, vainot, kaikki sellainen, ne on todellisuutta mutta kuitenkaan sitten niidenkään keskellä niin tiedetään, että se on kuitenkin tosi vähäinen iankaikkisuuteen verrattuna. Että Herra kehottaa meitä niin nostamaan katseemme sitä voittopalkintoa kohden ja sitä, että meillä on uusi taivas ja uusi maa luvassa, missä ei ole syntiä, missä ei ole riitaa. Ja, ja se on kerta kaikkiaan ö, aivan ihana paikka, johon me ollaan menossa. Että ei oltaisi niin kiinnostuneita siitä, mikä katoaa, ja sitten niin välinpitämättömiä siitä, mikä on aina ja iankaikkisesti. Ehkä nytkin on hyvä, tällä hetkellä kun on enemmän aikaa, niin myöskin tällaista inventaariota tehdä elämässään, että, että kiinnitettäisiin katse siihen, mikä, mikä on pysyvää ja iankaikkista, eikä siihen, mikä niin herkästi katoaa, ja, ja niihin olosuhteisiin, mikä täällä alhaalla maan päällä on. Sitten tässä vielä, vielä tuota no niin, äh, haluan vielä me, viedä meidät tähän, niin kuin mitä ajatuksia ja, ja, ja loppupäätelmiä tästä ilmestyskirjasta on niin kuin noussut esille. Ja tässä tulee tämmöistä, montakos kohtaa tuossa on, on, pari raamatun kohtaa ja, ja viisi tämmöistä niin kuin, semmoista ajatuksen naulaamista. Ja asia numero yksi, ja tosi asia Raamatun ilmoituksen mukaan on se, että ei Jumala ole milloinkaan hylännyt luomakuntaa. Vaikka me nyt nähdään paljon syntiä, sortoa, me nähdään tätä kaikkea, miten ihminen on vuosisatojen aikana käyttänyt väärin, väärin tätä luomakuntaa. Ja niin kuin Raamattokin sanoi, että luomakunta oikein hartaasti huokaa tämän ihmisen synnin ja, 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 ja miten ollaan tätä luomakuntaa ihanaa käytetty väärin. Mutta eräänä päivänä Jumala uudistaa sen ihanaan alkuperäiseen loistoon. Tämä on fakta, asia numero yksi. Toinen asia on se, että Jumala on kuningas. Hän ohjaa maailman tapahtumia, vaikka emme sitä aina huomaa. Mikä on nyt tämä ajan kello? Me voimme sitä raamatusta tutkia. Matteuksen evankeliumi 24. luku kuvaa siinä tämmöisiä aivan kuin lopun ajan kellon tapahtumia. On hyvä tutkia näitä ja olla Kiinnostuneita, Mutta me tiedämme tänäkin päivänä Jeesukselle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Vielä nyt emme näe kaikkea hänen valtansa alle alistetuksi, mutta kuitenkin me tiedämme, että eränä päivänä Jeesus ottaa hallintavalla, mutta jo nyt hän hallitsee kaikkea ja hänen hallussahan ohjaa nytkin maailman tilanteita kohti tätä loppua ja sitä, kuinka hän tulee eränä päivänä voittamaan. Kolmas asia, loppupäätelmä tästä on se, että, että paha on vieras tunkeilija Jumalan luomakunnassa, joka ei kuulu sinne. Niin alkulehdiltä raamattua niin kuin luettiin, että kun oli luomiskertomus, niin syntiähän ei mainita, että Jumala olisi sen luonut sinne. Vaan se tuli syntilankemuksen jälkeen ylimääräisenä ja rappeuttavana asiana ihmiskuntaan ja lopuksi se, joka vietteli ihmiskunnan lankeamukseen tämä käärme, paholainen, niin se otetaan kiinni ja, ja loppujen lopuksi sitten kaikki synti ja kaikki tämä lakkaa ja, ja, ja täydellisyys alkaa. Jumala on oikeudenmukainen. Hän valvoo, hän seuraa tilanteita, paha tulee saamaan palkkansa ja, ja Jeesus tulee voittamaan. Että Raamattokin sanoo, että jätetään niin semmoinen kaikki kaikki meidän elämässä on semmoinen paha niin kuin Jumalan käsiin. Annetaan Jumalan hoitaa. Niin kuin me nähdään tästä ilmestyskirjastakin, että, että pahaakin niin saa, vaikka meistä tuntuu, että se kestää, mutta paha saa palkkansa. Jumala on aina kaikissa ratkaisussaan oikeudenmukainen. Ja tässä tulee tämmöinen niin kuin sorrettujen ja sortajien osat tulevat lopuksi vaihtumaan. Ja sen tähden meitä kehoitetaan olemaan uskollisia Jeesukselle ja, ja, ja tota, seuraamaan häntä koko sydämestä, silloin me saadaan voittopalkinto. Ole uskollinen kuolemaan saakka, niin minä annan sinulle voiton seppeleeksi elämän. Jo nyt meillä on elämä Jeesuksessa, mutta sitten me päästään vielä siihen paikkaan, uuteen Jerusalemiin, jossa meidän kaikki kyynelet on pyyhitty pois ja me saadaan aina ja ikuisesti olla Herran kanssa. Ja sitten loppuun tällainen niin kuin kilpailemisen kehotus meille. Pidä kiinni siitä, mikä sinulla on, jos uskossa olet Jeesukseen. Pidä kiinni siitä, ettei kukaan vie sinulta voiton seppelettäsi. Meillä kaikilla on tämä voiton seppele ja me olemme nyt täällä jo alhaalla maan päällä uskovina, niin olemme voitto saatossa Kristuksessa, Jeesuksessa, olemme voittajan puolella ja kuljemme kohti eh, tätä. Päämäärää siinä, että jos ylöstempauksessa pääsemme Herran tyköön, niin hyvä näin. Ja sitten lopulta kuitenkin kaikki Jeesuksen uskovat pääsevät sinne, mistä olen tässä puhunut. Niin, niin tuota, tärkein asia on se, että me pidämme kiinni siitä, että ei kukaan vie voiton seppelettä. Ei mikään synti, ei mikään ahdistus, ei mikään tällainen, niin kuin, niin kuin mitä täällä alhaalla maan päällä on. Että mikään ei saisi meitä päästämään irti Jeesuksesta. Ja siitä voittopalkinnosta, joka meillä odottaa sitten kerran taivaassa, mutta vielä täällä matkalla olemme kaikki kilvoituksessa, mutta katseet luotuina uskon alkajan täyttäjän, täydelleksi tekijä Jeesukseen. Siinä meidän ajatuksemme ja katsemme tulee olla. Ei niinkään tässä hetkisen kestävässä ja kevyessä ahdistuksessa, vaikka se ei aina kevyeltä tietysti tunnu, mutta kuitenkin se Raamatun mukaan on sitä, vaan että me saataisiin oikein. Herra, seurata uskollisesti ja eräänä päivänä tämä usko vaihtuu näkemiseen. Ja jos nyt on sorretu, sorretun osa meillä, niin eräänä päivänä se vaihtuu siihen, kun Herra hoitaa tämän kaiken, me saamme laittaa kaiken luottamuksemme häneen. Oikein siunausta kaikille teille ja, ja tuota noin, niin ollaan rohkealla mielellä, laitetaan kaikki luottamus Jeesukseen. Hän hallitsee ja, ja tulee voittajana ja voittamaan täällä. Alhaalla maan päällä tulee hakemaan omansa ja, ja meillä me saamme tosiaan niin, niin riemuita siitä, että me saamme kuulua Jeesukselle.